Sunnuntai on ollut sateinen, kostea, levollinen ja raukea. Väsyttänyt perkele aika paljon, vaikka 9 tuntia nukuin. Eipä tullut saunaa lämmitelty siihen. Sitten enää 11 aikaa ja 3 pistin maate ja 12 heräsi. Eikä tässä nyt pahemmin ole mitään tullut tehtyä. Vähän kasveja vein tupaa tuosta tomaatin taimet vielä omaa kämppää. Ja ihan tällaista perus chillailua välillä. Käynyt tässä ihan ohi menne kokeilemassa roudan tasoa. Meinaan ei ole hirveästi enää jäätä. Siis on tossakin, tääkin pöntti on ihan jäässä, mutta tänne pääsee kohta vaikka perunat istuttamaan jo. Tietysti harso pitää olla päällä. Siitä saisi juhannukseksi perunat, tai ihan hyvin ehtis varmaan vähän ennenkin juhannusta jo valmiiksi. Kunhan se nyt loppu sulaa tänään, kun on satanut, niin se on tietysti nopeuttanut. Olisi nyt perkele lentokone hiljaa. Mut muutama päivä tässä varmasti menee ja sit se olisi niinku istutuskunnossa, niin mä nyt laitan tähän laatikkoon perunoita, niin sit siihen voi ne herneet laittaa vaikka sitten juhannuksen tienoilla. Sit kun perunat on otettu pois. Että silleenhän se on, että joskus kun on tullut käytännön maamiestä luettua ja näitä hyviä laatujulkaisuja, niin siellä nyt puhuttiin tästä, että se löytää tällaisia hyviä tällaisia typensitoa ja ravinteiden sitoa kasveja, kun on vaikka varhaisperuna ja sitten kun se otetaan juhannuksen aikaa pois, niin sitten jos se pelto jää loppukesäksi siihen ilman mitään kasvustoa, niin ne kaikki perunan sitomat ravinteet pikkuhiljaa veden mukaan valuu sinne maan syövereihin, niin pitäisi olla joku kasvi, mikä sitoisi sen itteensä ja sitten syksyllä se kasvi voisi vaan kääntää siihen maahan maatumaan ja antamaan humuslisän. Tässähän tämä just on, että varhaisperunan jälkeen sitten herne. Mut viikonlopun sit Heinolaa parin viikonlopun tauon jälkeen katsomaan lumitilannetta sinne isoille plantaaseille. Luultavasti siellä on lumet lähtenyt, mutta maa on varmaan paikoin vielä hyvinkin jäistä. Tässä kun tänään kaiken muun sälän lisäksi olemme nyt saaneet kuulla iloisia uutisia, että luonnonvarat on nyt meidän osalta käytetty tälle vuotta, niin täytyy sanoa, että se mitä me koetaan niin kuin yhteiskunnassa ravintotottumuksessa niin kuin positiiviseksi asiaksi, että täällä ravinto monipuolistuu ja voidaan syödä erilaisia hedelmiä ja vihanneksia, joita maan ääristä tuodaan, niin loppujen lopuksi niin sehän on siis järkyttävää paskaa. Niin kuin siellä vaan hiilijalanjälki kasvaa, jos ihmiset syö enemmän tuontitavaraa, niin kuin tiedätte. Meillä kun Suomessakin jää 10% marjoista saadaan pois mettästä, mustikoista ja puolukoista, ja ne loput 90% on sitten siellä eläinten ruokaa, tai suurin osa menee sitten kuitenkin tunkiolle, niin pitäisi varmaan pikkuhiljaa ihmisten ruveta enemmän vaan syömään noita marjoja ihan, ja noin hedelmätkin, niin kyllähän ne kuluttaa tosi paljon maailmaa. Ja sitten tietysti tällainen liian terveellinen ruokavalio, monipuolinen, niin onhan se ihmisen kannalta kiva, tämmöisen länsimaisen paskakasan, mutta elinikähän siinä nousee, siis vääjäämättä, kun syödään terveellisesti. Jos nyt ajatellaan taas ekologisesti, niin on se nyt täysin rikos, että suomalainen elinikäodote on varmaan joskus 80 vuoden päästä 100 vuoden luokkaan. Luultavasti mä oon nyt sitä ikäpolvea, että mun ikäiset tulee kuolemaan siinä 100 vuoden iässä ja se on ihan ok ja semmonen ihan tavallinen, ettei mitään erikoista härpäkettä siitä enää. Että elinikä kun vaan nousee, niin ei tää maailma sit tykkää. Sehän on aivan sairasta, kun just jotkut tutkijatkin kerran Geolehdessä oli juttu, että on nyt löydetty joku geeni, millä voitais pidetään ikää. Ja siinä vaan jo ehkutettiin, että kohtahan näitä sit voi ihmisillä alkaa soveltaa tätä juttuja. Mä mietin, että kuinka vitun sairasta voi olla, että joku oikeesti joku ihminen, kun se täytyy tietysti sille alkiolle tehdä. Se geenimuunnos, kuka vittu on oikeesti niin sekaisin silleen, joo, meidän Pirkko-Ermelistä tulee kyllä varmasti 167,4-vuotias. Kuulepas Jorma, nyt lähdetään tuonne sveitsiläiselle yksityisklinikalle ja maksetaan 2 000 000 Sveitsin frankia, jotta nyt varmasti saamme meidän Pirkko-Ermelille 160 vuoden iän. Ja sitten tehdään joku geenimuunneltu sinne alkioon ja ollaan niin tyytyväisiä. Niin ei niinku voi sanoa muuta kuin, että on tää ihminen siis todella sairas, sadisti, impesillikasa paska. Ei tässä
taas mitä tää valosampaa näin sunnuntain kunniaksi. No joo, tää, jos en oo krookkuksia nyt kattos, niin tästä ei tiedä onks marraskuu vai maaliskuu vai huhtikuu. Tää on just tämmönen sateinen päivä. Luonto ei oo herännyt vielä. Tää on erikoista tää alkukevät. Lumet on sulannut ja kaikki on niinku valmista, mut kasvit ei vaan oikein lähe vielä. Mut tästä ei voi tietää onks kevät vai syksy, ellei kuuntele lintujen ääntä. Mut ei taas muuta, tällaiset iloiset maailmanlopun mietteet tähän, että nythän mä ite vähän niinku aloin miettiä tuot kasvissyönnin aloittamista tosiaan, että punaista lihaa voisi vähentää radikaalisti vaikka 98%. Ja en mä nyt niinku silleen ehdottomasti rupee mihkään, että nyt ei todellakaan. Että kyllä nyt tietysti jos kalakukkoa tekee, niin aina pitää läskiä laittaa vähän sen, mutta siis ylipäätään niinku, että vähentäisi ihan jumalattomasti punaisen lihan syöntiin, niin se olisi niinku nyt sellainen asia, mitä ajattelin tässä pikkuhiljaa ruveta aloittelemaan. Ja eikä itse asiassa nytkin, kun mä oon pari päivää, mä oon ollut tässä nyt useamman päivän, että oon hirveästi syönyt mitään semmosia lihatuotteita, niin eipä se kyllä mulla ainakaan mikään iso juttu ole. Että sanotaan se eka leipä ilman sitä rasvasta meetivusta oli vähän outo syödä, mutta sitten sen jälkeen niin kun ei ole tuntunut missään. Että helppohan se sitten olisi kuitenkin siirtyä loppujen lopuksi. Aha. Nyt siellä on naapurin kasvissyöjä. Nyt mä menen jutulle. Perhana, näin tehdään. Perkele, siellä on naapurin kasvissyöjä. Siellä se on. Mäpä lähden jutulle kyllä. Tosi se ei ole kyllä nyt ihan oikein hyvä, kun mä just ajattelin sanoa, että tuo naapurin nakka on vähän ärsyttävä, kun se syö soijaa ja tonnikalaa ja kasvatettua lohta, joka kasvatettu lohi kyllä tapetaan erittäin julmasti, erittäin hiilidioksidipitoisella vedellä. Kasvatettu lohi voi kitua jopa 20 minuuttia. Silti tämä naapurin nainen, vaikka hän syö näitä elementtejä, soijaa, lohta ja tonnikalaa, silti hän paasaa eläinlihansyönnin haitoista kuin viimeistä päivää. Siinä on pientä kaksinaismoralismia, jota usein kasvissyöt harrastavat. Itse en pidä tyrkyttämisestä, enkä varsinkaan, jos muuten ollaan elintapojen kanssa täysin rempallaan. Mut näin se on, ei vittu soijaa kyllä pidä ihmisen syö, kyllä se kotimainen härkäpapu on vanha keksintö ja siinä on hyvät ravintoarvot, kuten soijassakin. Mut joo, nyt mä en ole puhunut tälle naapurin naiselle vielä näistä hänen kaksinaismoralistista tuotoksista. Nyt minä lähden servaamaan hänet tien sivun, että perkelekö sitä soijaa ja tonnikalaa syöt. No niin, tämän kesän veistospuisto permakulttuuriseen omavaraismaatilaan lähenee loppua nyt tältä ainakin tavoitteelliselta työosuudelta, että jos olette seurailleet intensiivisesti videoita, niin siis Heinola on nyt mökille, kun mä teen kivikkopuutarhaa, niin mä nyt on niitä kukkiikin sitä varten istuttanut, tosin yksikään ei ole vielä noussut eloon, että voisi olla, että kivikkopuutarhaajan on kasveja, siis voikukat tietysti on. Niin sinne tarvitaan tämmöistä estetiikkaa myös muutenkin kuin niitä kasvia, näitä veistoksia, ja kolme otin tavoitteeksi tässä tehdä, kun eipä ole nyt hirveästi tullut veistelty, niin ajattelin, että jos kolme tästä talven aikana tekisi, mä syksyllä aloin tehdä ensimmäistä, milloinhan se nyt sitten olikaan, marraskuuta varmaan, ja sitten tuossa talvel teen toisen, ja tämä kolmas on ollut nyt jonkun kuukauden tässä kanssa projektina, ja nämä on tällaisia erikoisen näköisiä örkkilöitä, että ei ole silleen mitään kovin esittävää, että nyt tämä taide, että ei tässä sitten, kun tämä on valmis, niin sitten ei tarvitsekaan veistellä, ellei sitten huvita. Voisi olla, että tässä vielä innostuukin keväällä, tekee sitten ennen kesää vielä neljännenkin. Et pikkuhiljaa, kun sen kolmekin aina vuoteen tekee ja varmaan sitten jatkossa saattaisi tehdä enemmänkin, niin kyllä niin nyt äkkiä sinne monta kymmentä sitten saa jo tehtyä. Se on ihan kiva siis sitten, kun vuodelta tulee lisää ja se niin kuin jalostuu siitä ja se on sen kivikkotarhan evoluutiota. Mutta on se kyllä siis vanhaa kunnon naapurin naista. Siis naapurin naista, kun pääsee oikein jututtamaan kunnolla, niin kyllä se on aina niin kuin sellainen asia, mikä saa oikeasti sydämen sykkimään siitä suuresta sosiaalisesta tapahtumasta kuin naapurin tädin jututtaminen tien sivussa. Se on aina kyllä uusi sellainen
merkintä elämysten plakkariin. Vanhaa kunnon sienivirpiä jututtaa tien sivussa. Kasvissyöntiasioista puhuimme ja hän kyllä tiedosti nämä kaikki synnit, mitä hänelle esitin siinä terävästi. Eli riisin syönnin, tonnikalan syönnin, kasvatetun kalan syönnin, soijan syönnin. No, hän tiedosti kyllä nämä kaikki tekemänsä vääryydet. Mutta ei siitä mitään taistelua tullut kuin hyvää juttelua maailmanlopusta ja omavaraisuudesta, permakulttuurista, kasvissyönnistä, eettisyydestä ja maailmanlopusta ja yhteiskuntajärjestelmän horjumisesta lähitulevaisuudessa. Näin siinä tulee kuitenkin tapahtumaan, että se ei varmaan kenenkään anarkistin tarvi edes pommeja ruveta räjäyttelemään tai mitään muutakaan radikaali tekemään, jotta tämä yhteiskunta saadaan romahtaa, tämä nykyinen kulttuuri, että luultavasti se tulee tapahtuu tässä 100 vuoden sisään ihan itsestään, että tulee joku sota tai joku suuri ympäristökatastrofi, joka niin kuin pistää tämän ihmiskunnan todella niin kuin jaloilleen ja toivottavasti sitten tämä elintaso ja koko yhteiskunta voisi vaan niin kuin laskea semmoiselle tasolle, että se olisi kannattavaa, kestävää tälle maapallolle. Se ei niin kuin mitään muuta ei tarvitsisi tehdä tässä maailmassa kuin vaan saada elintaso näissä länsimaissa niin kuin romahtamaan erittäin totaalisesti. Se olisi erittäin niin kuin hyvä juttu. Toivon todella todella sydämestä. Niin iltarukouksessa esitän toiveen, että voi Jeesus auta. Toivottavasti huomenna tällainen nykyaikainen yhteiskuntarakenne romahtaa lopullisesti ja siirrymme takaisin maatalouskulttuuriin. Näin toivon asian käyvän. Toivon sinäkin. Olet edistynyt ja ymmärtäväinen tästä maailman huonosta tilanteesta ja olen myös tietäväinen näistä ratkaisuista, mahdollisista pelastavista tekijöistä. Jo ei tässä maailmassa tarvi alkaa niin kuin jokaisen minnekään metsää muuttamaan, syömään naurista ja särjenlihaa. Että kaikkia pieniä asioita voi tehdä ilman, että tarvii ihan alkaa radikaaleihin elämäntapamuutoksiin. Ihan vaikka tämä ulkohuussi, jos sattuu löytymään, niin kuin kaikella lämmöllä ja suurella rakkaudella, vihreällä sydämellä esitän sinulle pyynnön, oi sinä ystäväiseni, ala käydä siellä huussissa paskalla. Mä tänne vaikka mettäreunan ulosteet sieltä, mutta älä saastuta Itämertä. Ja vielä enemmän tulee kiitollisemmaksi, jos puulle tai pensaalle tai kukkamaalle tai pottumaahan tai minne vaan sen jätteen siitä vielä saatat sitten lopulta. Että kaikki tällainen pieni, esimerkiksi tämä ekologinen sanitaatio, se on tällaista meidän lähiluontoa, sille ei ehkä maailmaa pelasteta, mutta sillä voidaan pelastaa Itämeri, joka taas monen elämässä tuntuu paljon tärkeämpi asia olevan ja koskee monen elämää enemmän, vaikka se kesäinen veneretki saaristo on siellä 25 metrin huvietillä ja sitten uinti siellä paskaisessa meressä, jossa on sinilevää, niin varmasti tämmöiselle ihmiselle paljon mielenkiintoisempaa olisi tämä Itämeren säilyminen kuin se, että loppuuko tulevaisuudessa ruoka. Että ihan pikku asioita, kasvissyönti en ala kyllä mitenkään paasata mistään, paitsi huusseista kasvissyönnistä en paasaa, koska en itsekään sitä vielä vakavasti harjoita, joten minulla ei ole mitään syytä siitä alkaa teille sitten länkyttämään, koska niinhän se sanotaan, että mies elää kuin opettaa. No en ole kyllä kaikin puolin totellut tätä sanontaa, mutta en mistään kasvissyönnistä ala tyrkyttää, mutta sanon vaan näin, että jos siihen ryhdyt, niin kyllä helvetin kova hatun nosto ja tiedostan kyllä sen, että maailma voisi säilyä, jos siirryttäisiin kokonaan kasvisravintoon ja tämä 71% peltopinta-alasta, mikä nyt käytetään eläinten ruokkimiseen, niin käytettäisiin ne peltoalat ihan ihmiskasviravinnon tuottamiseen. Tässä olisi yksi kyllä erittäin iso juttu, mikä ei edes vaadi hirveästi mitään. Siis se olisi tosi pieni. Miettikää nyt oikeasti ihmiset, jos lopetetaan lihan syönti. No se on teille vittu paha, kun ei voi siellä Mäkkärissä syödä sitä saatanan eurojuustoa, missä on se jossain Kiinassa kasvatettu, prosessoitu E-koodi pihvi. Mutta jos nyt miettii, niin tämä ei vaadi kenenkään ihmishengen riistämistä ja se on niinku hyvin pieni asia sen loppujen lopuksi. Syödään elukat pois, mitä on. Etitään niille maanviljelijöille vähän muuta duunia, siis maanviljelijöitäkin, ketkä niinku eläimiä kasvattaa, niitä on siis hyvin vähän, niin kuin, koska tilat on niin suuria, niin etsitään niille jotain kivaa työtä tilalle siihen ja tietysti he saavat sitten alkaa vaikka kyssäkaalin kasvattelijoiksi tai hampun siemenen tuottajoiksi. Ja silleen niin kuin, siis se olisi niin pieni asia loppujen lopuksi, niin kuin se vaatii vähän tältä ihmisen ahneelta mieleltä tiettyä sopeutumista ja uusien
juttujen opettelua, mutta se olisi niin pieni asia ja miten paljon sillä olisi merkitystä. Niin kuin peltopinta-alaa voitaisiin pienentää varmasti hyvinkin paljon, uskoisin. Voitaisiin jotakin paikkoja, missä on hyvin paljon luonto viety pois, niin voitaisiin vaikka metsittää niitä vanhoja peltoja ja niin kuin antaa luonnon tulla takaisin. Ja ei siis, sekin olisi sellainen asia, mistä niin kuin kyllä se on uskomatonta, miten paljon se voisi varmasti vaikuttaa. Sää fosforin loppuminen maailmassa nyt, kun taas tällaiseen manifestimaiseen tunnelmaan ollaan päästy suorastaan pateettisissa tunnetiloissa. Tässä väännetään näin absurdia settiä, jottei siis jäädä täysin banaaliksi tämän kokonaisen tematiikan kannalla. Siirrymme nyt voimakkaampaan retoriikkaan, kun kerromme teille hieman fosforin loppumisesta maapallolta. Kun tämä fosforikin menee tuonne mereen sitten ja sitten se särkistä syö ja sitten sitä sinilevää tulee ja voi vittu saatana. Ja tämä fosforikysymyshän on kans tiukkaa, että kun 25 vuotta, 30 vuotta on pahimpia arvioita, milloin fosfori oikeasti rupeaa loppumaan maaperästä. Ilman fosforia, kun ei mikään kasvi kasva, niin sekin on tietty vakava uhka. Niin nythän on tulos tällainen menetelmäkin, sitä kehitetään ja varmaan jossain käytetään jo, kuin että jätevesistä voidaan ottaa se pelkkä fosfori pois. Hirveästihän pelätään just tätä, että voiko niinku yhteiskunta jätettä käyttää lannoitteena, siis ihmispaskaa ja tämmöisiä, että kun siitä voi sitten näitä lääkejäämiä, antibiootteja ja muuta tämmöistä syöpää. Ja ymmärrän täysin, että se on vakava asia, että jos sitten nämä lääkeaineet ja muut siirtyy taas sinne ravintoketjuun, niin kehitetään tämmöisiä metodeja, että ei tarvi varsinaisesti sitä lietettä tai sitä kompostoituu ihmispaskaa laittaa peltoon, vaan ihan se fosfori voitaisiin imuroida jollakin prosessilla pois siitä jätevedestä. Ja siis todella, todella valoisaa, että ihmiskunnan säilymisen kannalta tietysti, että tällaistakin voitaisiin kehittää. En mä tosin tiedä, että onko tällaista paskalaji sit järkevä niin ruvetakaan säilyttämään, kun ei mihinkään kerta kyetä. Mutta toi on esimerkiksi hyvä tää, että fosfori. Ja sitten siinä kohta tapahtuu sellainen hauska juttu. Nyt en yritä, tää menee nyt ehkä vähän ohi, tää voi nyt hämmentää, mutta yritän selventää tän, että siinä kohti luomutalouden tukeminen, itse asiassa luomuruuan ostaminen muuttuu epäympäristöystävälliseksi, koska käsittääkseni, mikäli lainsäädäntö nyt sitten näin on, niin luomuviljelijät ei saisi tätä fosforia luultavasti käyttää lannoitteena viljelyksillään, koska se on otettu ihmisjätteestä, jossa on muita vierasaineita. Eli siinä kohti, kun muu tehotuotanto siirtyy käyttämään tämmöistä fosforia, mikä on kierrätetty jätevesistä, niin luomutuotanto ei voi näistä tietyistä lakiteknisistä ja eettisistä syistä johtuen ottaa sitä fosforia käyttöön, vaan edelleen jatkaa tuolla jossain kivenkolossa sitä kallion raaputtamista, että tuleppas fosfori nyt siitä ja heitetään tuonne luomupapupeltoon. Niin sitten kun näin tapahtuu, niin sitten pitää luomuruoka pistää se pannaan. Näin uskoisin, että se lainsäädäntö sanoo, että mitään ei voi käyttää, mikä on jätevedestä otettu. Mutta joo, tämä nyt oli taas tämmöistä turhaa. Nyt eletään niitä aikoja, milloin luomutalouden tukeminen on täysin oikea suunta. En itse kyllä osta luomuruokaa, mutta kasvatan kyllä sitä itse. Ja jos vaan taloudelliset resurssit antavat myöten, niin ostakaa nyt toistaiseksi luomuruokaa, mikäli haluaa. Ei muuta, taas tehdä tämmöisiä pelottavan näköisiä taideteoksia, jotka tuovat tietynlaista abstraktia näkökulmaa tähän meidän maailman tilanteeseen. Tämmöinen pelottava örkki antaa tiettyä perspektiiviä maailman tilanteeseen. Aamen.